Teollinen toiminta täällä Karhulan teollisuuspuistossa käynnistyi 1800-luvun loppupuolella. Karhulan teollisuuspuisto on varsin tyypillinen suomalainen ruukkialue, paitsi että me emme ole tyypillinen suomalainen ruukkialue, sillä ne muut 1800-luvun loppupuolella perustetut ruukit ovat nykyään museoita. Me olemme edelleen erittäin moderni ja eteenpäin katsova kehittyvä tuotantoyksikkö. Karhulan teollisuuspuisto sai alkunsa 1800-luvun lopulla, kun herra William Root oivalsi, että Suomen teollistuminen antaa uusia mahdollisuuksia. Näin syntyi yhtäkkiä saha, konepaja ja lasitehdas, jotka kaikki ovat olleet pohjana sille, mitä teollisuuspuisto on nyt. Karhulan teollisuuspuistossa ja sen läheisyydessä on nähtävissä Suomen lähes koko teollisen historian aikainen arkkitehtuuri. Globalisaatio on Karhulan teollisuuspuistossa merkinnyt teollisuuden toimintakyvyn ja työpaikkojen säilymistä. Karhulan teollisuuspuistoyhdistys on alueen yritysten keskusteluareena ja tapahtumien järjestäjä. Yhdistyksellä on myös keskeinen rooli Kotkan seudun suurimpien yritysten yhteistyöelimenä ja EU-hankkeiden toteuttajana. Se, että miksi Karhulan teollisuuspuisto on näin hyvin pitänyt pintansa, johtuu tietenkin siitä, että täällä on osattu uudistua. Karhulan teollisuuspuistossa on ollut teollista toimintaa noin 140 vuotta, joten voimme olettaa, että näin on myös tulevaisuudessa.